Se tapahtui suurin piirtein tähän tapaan. Hai taula ja rikkinäiset lapikkaa. Kassokaa työ hyvät ihmiset, kun minä äsken tuossa kivipaanalla hevoisen möi. Ja se oli hyvä hevoinen. Se oli täyselläin maasta kavioihin saakka. Oli rintaa, oli häntää, niin on enempi häntää. Ei syö rautaa, ei nouse puuhun, mutta elääkö se ohji, elääkö se ohji. Mahoton juoksemaan, hän juoksee palan matkaalle minuutin. Ja piiskaa ei tarvii, kun on 3 metrin seivähreessä, näin on tosi. Minä muista kulkaa kerran, kun mä ettiin Pohjanmaalla. Hirveä pakkanen, 47 astetta pakkasta varjossa ja mittäinen kasvat, neva oli auka ja lunta tuprus. No kasvosia vähän, siellä oli vähän kuusia, koivuja, katajia, omenapuita ja vaapukkapensaita ja punaisia kypsiä vaapukot oli niinku särje silmiin, näin on tosi. Niitä hellätä minun akkaan löysi semmoisen pienen pojan sieltä reestä. Kuka lie sinne heinölihän sekkaan unohtanut. Myö vein sen yhden talon uunin päälle kuivamaan, mutta rotat söi sen siellä. Ei aina kuin 10 senttiä ruoto uunin päälle, mutta mies tuli ja hyvä hevosen vaihtaja tulikin. Silmäkin palo niin siihen malliin, näin on tosi. Ja kulukaa aterian on saanut elään kerran viikkuus niin kuin muukkii ihmiset. Menneen viikolla minä lainasin heiniä kulukaa yhden isännän tallista ja siellä vintiluukussa kun roikun, niin ukkopiru sattui paikalliselta paalolosen takia viitakkeella niiti kaikki sormet poikki. Hai miten oli terävä heinärauta. No sitten minä hyppäsin kulukaa lattialle ja lähdin juoksemaan karkuun ja ukkoa perässä. Muutaman kilometrin päästä löi toisen kerran, niin mies sanoi, että kuule, milläsiä nyt löi, kun tuli ainakin 100 reikää, kun tää ukko löi minun justeerilla selkään, näin on tosi. No tässä on yksi kyllä paikkakunnan ukko, että siun hevoses mustilainen, kuule, se ei pääse makkuulle eikä makkuulta ylös. Niin mies sanoi, että kuule, siinä siellä oot ihan oikeassa. Katohan siellä ukko. Mie on Viipurin mustalaisen, milloin kankea kieli ja huono ulosanti, mutta rehellinen mie oo. Mies sanoi suoraan, ettei tää hevonen pääsekään makkuulle eikä makkuulta ylös, mutta ota se ukko huomioon. Se on nuori eläin, se on uutuuttaa, jäykkä, näin on tosi. Ja kulukaa mahoton on juoksemaan. Me tultiin kerran Högforsin markkinoilta poliisia pakkoon. Reesery näytti 80 ja kurvissa 75. Meitä oli 3 miestä reessä ja kaikki käveli. Oli tää Ruurikke vainaa, Harttu vainaa ja minä vainaa. Syntyi hirveä tappelu. Puukon lyötiin puoleen ja toiseen kaikki kuolena hankele. Ojottiin aamulla herätti ei vernarmu kessään, näin on tosi. Ja kulukaa niin on, et osa eläin mennä. Että minä muista kerrankin, kun me tultiin, kulukaa pitkät matkat ajettiin sillä ja kettään ei mailla halmella. Me osuttiin Imatran kosken sillan päälle. Siinä kun retkeytti oikein näitä reesivirattaita, niin hellätään minun akkai putos päälleen pystyy koskeen. No mie huomat mitään. Mie vein pennut kotiin, keitin huttuun, lähdin Etelä-Pohjanmaan markkinoille. Mie tuun 2 viikon kuluttua takaisin pennut sängyssä, siellä kulukaa rähmällään sanotaan, kuule isä, äiti on siellä koskessa päällään pystyssä. No työ ette usko, että minulle tuli hirveä hätä kätteen. Mie huusin apua ja ampumaklansseja, ryntäsin riimun varsin kädessä sinne kosken sillan päälle ja kattelin kuohua ja tuuman, että mahtaakohan se hellä panna hanttiin tuolla veevarassa niin kuin maan päälläkin. Ja kävelin 17 kilometriä vastavirta ja siellä kun pudottelin riimun verta kivilöihin sekkaan, jo, hellä tarttu kopprilan alupäähänkin ja mie hänet sieltä ylös kiskasi. No mitä henkissähän hellä on, mikä pahan tappaa. Hellä sanoi, että voi rakas Harttu vainaa, kun ihanaa ollut, kuule, hän on 46 vuotta vanha ihminen ja ensimmäinen kesäloma ellässä hän on täällä melonnut ja uinut ja viilee ves, hän on pessyt hammeensa, liivinsä, korsettissa ja kaikki on niin hauska ja kun hän on niin tottunut veevarassa ellään, että kun hän nuorena tyttönä palveli Saimaan sisävesilaivastossa sisäkkönä, hän oli niin vapaa homma, että ei ollut oikeastaan mitään hommaa, sanoi, että hän kaiken päivä istui siellä laivan perässä hauliko polville ja vahti, jottei kalat syö ropellia, niin sanoi, että monta kertaa putos päälleen pystyyn sinne Saimaaseen. Kerrankin niin 2 viikkoa istui pohjassa luotteli köyttä, näin on tosi. No sitten kuulukaa, tiedättehän nämä meidän naisten kuulukaa hammeet, miten ne on suuria, leveitä sortuukeita. Kankastakin menee 47 metriä joka ainoaseen neliö. Siinä on kaiken näköisiä poimuloita ja vekkilöitä ja taskuloita ja kuulukaa tää lahanaparvi oli uinut sinne vekkilöihin sekkä ja me saatiin niin paljon kallaa, että piti kärry kottoa hakua, näin on tosi. No sitten me otin tää hellän oikein siinä rantakiven päällä sylliin ja ajattelin, että pitäähän sitä nyt kiittää tästä suuresta kalasaalista. Ja sitten minun tuli semmoinen paha ilka mieleen, minä ajattelin, että mitenhän tuo hellä mahtaisi sanoa, jos minä heittäisin sinne vielä 2 viikkoa kalastamaan ja heitin kanssa, näin on tosi. Ja ateria, niin kuin minä sanon, on saanut kerran viikkuus niin kuin muukkii ihmiset. Menneen viikolla veljeni lainasi yhden isännän riihestä uutisviljaa ja miten sattu kulukaa vettä, sato, savinen pelto, isännällä kuluneen kummiteräsaappaat jallansa hän vahingossa luiskahti siihen santeripuukkoon. No eihän siinä mitään vakavaa tapahtunut, tää äijä heitti veivinsä ja santeri sai 17 vuoden tuomio. Mutta jos olisi oikeuve ja kohtuve lakkein mukahan tuomittu, niin santeri vapahaksi ja tälle vainajalle semmonen pikku sakko, näin.